siihen? Sulla oli kyllä hyvät kuvat. Sä saisit ne yhteen lehteen. Kunhan saa niinku ton ensimmäisen sinivuokan tuohon. Joo, Mehiläinen on nyt jo, eli tänään mä pistän meidän videoon. Tänään on 11. Tänään on 11. huhtikuuta ja nyt on jo täällä tota niin kuin myöhäinen. Viinikkalassa. Eikö olla? Joo. Joo. Helsingin pohjoisessa. Joo, Viinikkalassa ollaan ja tota niin. Lumikellot kukkii jo. No. Vai mikä näitten nimi on näitten valkoisten? Tuo valkoinen on lumikello. Joo. Joo, se on Snowdrop ruotsiksi. Joo. Nämä on ruokkuksia. Joo. On kyllä aivan ihanat. Evi otti nyt. Joo, mä otin. Oikeastaan ampiaisen. Älä. Joo. Tuossa on yksi. Joo. Eksemplari. Joo, mehiläisetkin on jo heränneet. Joo. Okay.